Советское правительство и его глава, товарищ Сталин, поручили мне сделать следующее заявление. Сегодня tavallinen kansa kaadulla nähty ja mietin mistä huominen leipä löytyy. Voi vanha Venäjä, miksi olekaan muuttunut? Paskaa teet sinä olet, miksikään muuttunut? Osta myy, vaihda varasta, kaikki käsillä oleva anasta. Osta myy, vaihda varasta, kaikki käsillä oleva anasta. Kaikki ammatavara myytävänä on. Kaikki mitä irti saa on kauppatavaraa. Länsimaiden on turha opeta tapoja, koska isämafia kaiken syö ja murtaa. Ei osta myy, vaihda varasta, kaikki käsillä oleva anasta. Osta myy, vaihda varasta, kaikki käsillä oleva anasta. Osta myy, vaihda varasta, kaikki käsillä oleva